Saaliskäyttäytyminen. Tänne pantiin, että ei saalista. Ja kommentteina, että ohjaajan kanssa saalistaa hiukan hetkittäin, mutta maalimiehen kanssa niin kuin se epävarmuus ja semmoinen, niin se salpaa sen saaliskäyttäytymisen kokonaan. Puolustusärsykkeisiin vastaaminen osoittaa aggressiokäyttäytymistä, osoittaa herkästi voimakastakin aggressiokäyttäytymistä, osittain epävarmuuden kautta. Ja otekäyttäytyminen, no sitä ei tänään pystytty oikein arvioimaan, kun pistettiin tänne, että ei pysty puremaan, niin ei päästy sitä katsoa. Ja sama myöskin taistelutahto, niin pantiin tänne nyt rasti tänne heikkoon, kun ei täällä ole semmoista ei arvioitavissa rastiakaan, koska en päästy arvioimaan sitä asiaa tänään tässä testissä. Ja muita huomioita, niin tänään koiran virettila ei olisi ollut myöskään ihan paras mahdollinen tätä viettiominaisuustestiä varten, että se oli hieman niin matalassa virettilassa kaiken kaikkiaan. Ja sitten tuo saalisvietin vahvistaminen, niin se toisi siihen koiraan lisää itsevarmuutta, kun sen saisi leikkimään ja saalistamaan ja taistelemaan myöskin. Miten minä saan sen leikkimään? No se on Tässä käestä pitää näyttää. niin.